No niin, hyvää päivää. Mutta sä taannoin kysyt, että mitä mä tekisin, jos mä pääsin oikeasti tuonne eduskuntaan, niin eihän se nyt periaatteessahan kaikki sanoo, että yksin ei voi tehdä mitään, niin onhan se kyllä näinkin, että päätöksiä ei voi yksin tehdä, mutta kyllähän siihen yksinkin voi vaikuttaa, että jos sulla on joku asia, mitä sä ajat ja teet aloitteen tuolla eduskunnassa, niin sille pitää vaan saada medianäkyvyyttä tarpeeksi, että kansa oikeasti tietää. Ja sitten kun kansa tietää sitä, niin sitä ei voida sillä vaan sivuuttaa näistä ehdotusta. Siihen on pakko ottaa muidenkin kantaa sitten, että jos esimerkiksi saat sanomalehtiin, saat sen oma aloitteen vetämään, niin pakko on muidenkin ottaa kantaa, koska ne ei voi enää sivuuttaa sitä, varsinkin jos se on kansan mieleen. No, että mitä mä tekisin ensimmäisenä, niin minä perustaisin jonkun työryhmän, joka alkaisi tutkimaan Sipilä ja näiden muiden edustajien, jotka on pärjännyt niin kuin yritysmaailmassa yhtä aikaa melko hyvin ja jonka suku on pärjännyt yritysmaailmassa melko hyvin sillä välin, kun nämä ovat olleet ministereinä ja kansanedustajina, että onko siellä ollut tarvetta jäävätä itsensä, että ei olisi niin kuin kannattanut mennä tekemään päätöksiä, jotka auttaa itseään, sukulaisiaan, lapsiaan tai jotakin muuta lähipiirissä olevaa. Koska eihän se, että sä teet niin kuin kansanedustajana päätöksiä sillain, että se hyödyttää sinun yritystä tai sinun sukulaisten yritystä tai läheistä yritystä, niin ei se ole se syy, miksi ne mennään. Se on kansanedustaja, ei suvun edustaja tai oman kaveripiirin edustaja tai vastaava. Että kyllä pikkusen pitäisi sitä järkeäkin olla pääsanossa hommissa, että ensimmäisenä työryhmä ja jos sieltä paljastuu oikeasti, ja niin kuin paljastuskin, aivan varmasti paljastus, niin jos sieltä paljastuu semmoisia törkeitä valtion varojen hyväksikäyttöjä, niin se pitäisi oikeasti laittaa tämä kyseinen henkilö, niin se pitäisi pistää vastaamaan omalla omaisuudellaan. Koska se on lisännyt ja luonut itselleen lisää sitä omaa omaisuutta, niin valtion kustannuksella, kansan kustannuksella, ei mitään muuta kuin lompakkopölökyle ja tuomiota peliä ja katsotaan paljonko se tulee maksaa. Ja sitten toinen on nämä vastaanottokeskukset. Mä en ymmärrä, että miten kansan edustaja, joka tekee päätökset vastaanottokeskusten määrärahoista ja muista, niin miten kansan edustaja voi itse olla niin törkeä sika, että se omistaa itse niitä vastaanottokeskuksia, tienaa miljoonia niin valtion kustannuksella. Ja sillä lailla vielä, että on itse ollut päättämässä sitä, että paljonko niille vastaanottokeskuksille annetaan rahaa. Ei missään nimessä. Niin eihän siinä ole niin mitään järkeä. Suuri osa tietää, kenestä minä puhun. Tai keistä minä puhun, niin minä en ala nyt sitä sillä lailla erittelemään tähän, mutta nekin ihmiset, jotka ovat vastaanottokeskuksella nyt tienanneet miljoonia, ei mitään muuta kuin vastuuseen teoistaan omalla omaisuudellaan välittömästi. Ja heidän omistuksessa olevat vastaanottokeskukset niin tulisi siirtää valtio-omistukseen, jotta valtio voisi itse määritellä ja seurata, että paljonko siitä on kuluja ja muita. Niin valtio itse hoitaa se työntekijät, valtio itse hoitaa ne muut välilliset kustannukset ja nämä, jotka on hyötynyt siitä, että tänne on tullut näitä pakolaisia, siirtolaisia, mitä nyt ovatkaan, niin ne, joita tänne on tullut, niin jotka ovat hyötyneet siitä rahallisesti ja huomataan tai voidaan todeta, että se on ollut niitä törkeitä valtion virkamiesaseman hyväksikäyttöä, niin törkeätä valtion rahakassa hyväksikäyttöä, niin ei mitään muuta kuin vastuusen teosta omalla omaisuudella, oli se sitten kiinteitä tai rahaa. Kiinteitä on melkein, oli sitten asuntoja tai jotakin muuta, osakkeita tai rahaa, niin ei mitään muuta kuin vastuuseen vaan. Sitten tämä hallintarekisterilaki, että nämä raharikkaat voivat piilottaa entistä paremmin omaisuutta, niin ei. Ne pitää ehdottomasti, jos sä oot korkeassa asemassa, ja pyörität jotakin tuommoista ihmeosakekauppaa ja muuta. Ja jos sinun tuloilla voidaan auttaa niin verottamalla, niin valtio tällä hetkellä vähän huonoakin tilannetta. Niin ei mitään saatana hallintarekistereitä. Se pitää olla julkista tietoa nuokin osakekaupoista kääritetyt rahat ja muut. Niin miksi ne pitäisi saada ilmiseksi vien ne rahat ulkomaille tai johonkin muualle?
Höpö, höpö. Ei mitään muuta kuin julkiseen tietoon, vaan näkyyhän meidän työssä käyvien ihmistenkin palkkatiedot näkyy verohallinnon sivulla aina, tai siinä verotiedotteessa aina vuoden lopussa tai alussa. Miten ne näkyykään, mutta tänne näkyy, että sä voit käydä naapurinkin tulo katsomassa, niin miksi ne on sitten julkisia, jos raharikkaat saa piilottaa massiinsa? Ei ole oikein kansaa kohtaan. Kiitos. Politiikkaa tulee vielä jossakin vaiheessa lisää, että ei mitään muuta kuin tilaa kanava. Kannata pienpuolueita, älä kannata, ei näitä yhtään näitä isompaa hallituspuolueita, ei enää missään nimessä uudestaan sinne, koska meidän lapset ja lapsenlapset tulee kärsimään sitä ja maksamaan sen saatana sirkukseen, kun nämä pellet saa vielä heilua siellä areenalla lisää, niin se menee ihan häneksi. Ei mitään muuta kuin antakaa pienpuolueelle mahdollisuus ja minä laitan tuonne keskustelukenttään muutaman linkin, niin jos tässä niin oli yhtään mitään järkeä sinun mielestä, mitä minä sanon, niin kannata pienpuolueita ja auta meitä lähtemään kokeilemaan, että olisiko meistä jotakin hyötyä tälle valtiolle, kun meillä näistä nykyisistä hallituspuolueista nyt selvästi ainakaan ei ole. Edelleen tilaa kanava, tykkää, jaa video, palataan asiaan.